No niin, me jatketaan täällä Ritsissä ja Ritsin suuressa salissa. Jos joku äsken tuli, niin tervetuloa tänne Vaasan tiedekarnevaaleille. Ja seuraavaksi lavalla meillä on Helsingin yliopiston oikeustieteellisen tiedekunnan yliopistolehtori Tiina Paloniitty. Ja Tiina on tutkinut hiilidioksidin talteenottoa ja käyttöä oikeudellisesta näkökulmasta. Hiilidioksidin talteenotto ja käyttö on tapa torjua ilmastonmuutosta, mutta se on myös iso taloudellinen mahdollisuus. Ja tällä hetkellä EUn ympäristöä, ilmastoa ja energiaa koskeva lainsäädäntö on aika siiloutunutta ja luotu vain yksittäistä ongelmaa varten. Tätä aihetta Tiina avaa meille nyt enemmän. Ole hyvä, Tiina. Kiitoksia. Ja kiitos, että saan olla täällä tänään. Voisi ehkä äkkiseltään ajatella, että äskeinen Ilmarin puheenvuoro ja mun puheenvuoro on mahdollisimman kaukana toisistaan. Mutta ei ne itse asiassa ole. Silloin 1,5 vuotta sitten, kun Venäjän hyökkäys alkoi ja mun koko tutkimusryhmä oli siitä aika järkyttynyt, niin mä sitten vaan aina sanoin nuoremmille tutkijoille, että paras tapa estää tällaiset hyökkäykset ja estää Venäjän aikeet, paras tapa meille on jatkaa kestävyysoikeudellisen tutkimuksen tekemistä. Koska se, mitä me tehdään, vaikkapa tässä tutkimuksessa, on työtä sen puolesta, että me päästäisiin irti fossiiliriippuvuudesta ja sitä myötä irti valtioiden vaikutusvallasta, jotka pyrkii sitä riippuvuutta väärinkäyttämään. Mutta tämän sanottuani siirrytäänpä siihen, mistä mä tulin tänään teille kertomaan. Hiilidioksidin talteenotto ja käyttö kuulostaa todella tekniseltä ja sitä se onkin. Tämä on tutkimus, jota mä olen tehnyt yhdessä kollegani Emili Yli-Heliön kanssa. Ja Emili on väitöstutkija meillä Helsingissä ja mä olen tosiaan lehtorina täällä Vaasassa Helsingin yliopiston oikeustieteellisessä yksikössä. Me on tutkittu tätä aihetta BioCCU-hankkeessa, jossa on mukana yrityksiä ja tutkimusinstituuttien tutkijoita. Ja me yhdessä mietitään, että mitä tämä hiilidioksidin talteenotto tarkoittaa. Muut tutkii niitä teknologioita siitä aiheesta, jotkut tutkii liiketoimintamalleja, kolmannet kestävyyskysymyksiä ja me tutkitaan sitten pykäliä eli juridiikkaa. Hanke on Business Finlandin rahoittama ja me ollaan iloisia, että me on saatu sitä tehdä. Tässä on yksi kaavio, joka on sinällänsä kiva, että se kertoo siitä, että miten montaa asiaa tämä, mitä CCUS:stä puhutaan, niin mitä se voi ilmaston kannalta tarkoittaa. Eli minkä takia ilmaston kannalta kannattaa pyrkiä siihen, että vaikkapa teollisuuslaitos, joka tuottaa hiilidioksidia siinä toiminnassaan, joka tällä hetkellä pääsisi ja pääsee ilmaan lämmittämään ilmastoa, niin jos sen ottaisikin talteen sen hiilidioksidin, laittaisi johonkin onkaloon tai muuttaisi tuotteeksi, niin minkälaisia hyötyjä siitä ilmastolle voisi olla. Meidän tutkimus sijoittuu tuohon keskimmäiseen vihreäseen alueeseen. Eli koska me Suomessa ollaan, niin me tutkitaan sellaisia teollisuuslaitoksia, joiden käyttämä materiaali on biomassaa, kestävää biomassaa. Ja sen seurauksena ilmaston kannalta sitten tämä CCU-toiminta voi olla joko ilmastoneutraalia tai muodostaa jopa poistoja. Eli että saadaan enemmän sitä hiilidioksidia ulos sieltä ilmakehästä kuin mitä siellä muuten olisi. Ja meillä on, tämä kaavio ei ole meidän tuottama, tämä on yhdestä raportista, joka valmistui tuossa alkuvuonna. Ja tuolla alaosassa näkyy 3 tuollaista valkoista laatikkoa ja ne on relevantteja sille, mitä me tehdään. Siellä on määritelty 3 kategoriaan se, että mitä sille hiilidioksidille sitten tehdään, kun se on kerran talteen otettu. Siitä voidaan joko tehdä tuotteita, joiden elinkaari on lyhyt, eli että se hiilidioksidi pääsee taas nopeasti takaisin ilmakehään. Tuotteita, joiden elinkaari on pitkä, tai sitten se voidaan tosiaan ottaa talteen ja tunkea johonkin, josta se ei tiedossa olevan historian aikana pitäisi päästä enää takaisin ilmakehään. Koska meillä Suomessa sellaisia onkaroita ei oikein ole, kun meiltä ei ole koskaan vaikkapa pumpattu öljyä, niin sen takia meillä Suomessa tämä hiilidioksidin käyttäminen joihinkin tuotteisiin on tuntunut kiinnostavalta mahdollisuudelta.
CCU-arvoketju on aikamoinen sanahirviö, ja se, että mitä se oikeasti tarkoittaa, niin on meidän tapauksessa tarkoittanut tällaista kaaviota. Tuossa kaavion keskellä on jätteenpolttolaitos. Niitähän meillä Suomessa on, jotka yhdyskuntajätettä polttaa. Siitä jätteenpolttolaitoksesta tulee energiaa, lämpöä. Ennen sitä jätteenpolttolaitosta tuossa kaaviossa on se jätemassa, mikä sinne laitokseen tuodaan. Ja se, mikä meille tässä on relevanttia, on se, että kun sitä jätettä poltetaan, niin sitä hiilidioksidia pääsee sinne ilmakehään. Ja tässä ajatuksessa, tässä teknologiassa kyse olisi siitä, että otettaisiin se hiilidioksidi talteen ja tehtäisiin siitä jotain kemikaalia tai jotain tuotetta. Tämä liittyy käynnissä olevaan vetytalouden murrokseen tai buumiin sillä tavalla, että jotta niitä kemikaaleja tai tuotteita voitaisiin siitä hiilidioksidista tehdä, niin siihen tarvitaan sitä vihreätä vetyä. Mutta me ei ole varsinaisesti sitä vetysääntelyä tai sitä puolta tässä tutkittu. Ja se, mikä tässä on ehkä juridiikan kannalta kiinnostavaa, on se, että tämä arvoketju meille tutkijoille mahdollistaa sen, että me voidaan nähdä oikeus sellaisena, millaisena se toimijoille kentällä näyttäytyy. Tutkijat on monesti sellaisia, että ehkä se on luonnonvika, että me halutaan aina perehtyä johonkin yhteen asiaan tosi perusteellisesti. Mutta silloin, kun tutkii arvoketjuna oikeutta tai arvoketjulle relevanttia oikeutta, niin joutuukin yhtäkkiä tekemisiin todella monenlaisten oikeudellisten instrumenttien kanssa. Ja meidän tapauksessa niitä instrumentteja on ilmasto-oikeudesta, energiaoikeudesta ja sitten ihan perinteisestä ympäristöoikeudesta. Seuraavaksi mä lyhyesti kerron teille, että minkälaisia kaikenlaisia erilaisia instrumentteja täältä löytää. Ja sitten sen jälkeen kerron, että mikä tässä on ehkä ollut meille yllättävintä ja mikä on se meidän viesti, mitä me haluttaisiin tuonne lähinnä nyt Brysseliin viedä, koska nämä instrumentit, mitä me on tutkittu, on EU-oikeudellisia ja niistä siellä päätetään. Ihan ekaksi me on piirretty tuohon arvoketjun päälle tämmöinen laatikko. Ja tämä laatikko tarkoittaa uusiutuvan energian direktiiviä. Ja se on tälle relevanttia siksi, että se direktiivi määrittää, että mitä me voidaan kutsua uusiutuvaksi energiaksi ja mitä ei. Ja kyse on siis siitä, että kun jätteenpolttolaitos tuottaa sitä energiaa, niin onko se sitten uusiutuvaa vai onko se jotain muuta. Seuraava relevantti kokonaisuus on ehkä vähän itsestään selvästi EU:n päästökauppa. Eli kun tuo jätteenpolttolaitos tuottaa sitä hiilidioksidia, niin kysymys on tässä sitten siitä, että miten EU:n päästökauppajärjestelmä, joka on se ilmasto-oikeuden kova ydin, siihen jätteenpolttolaitokseen suhtautuu. Toistaiseksi on niin, että jätteenpolttolaitokset ei kaikki kaikissa jäsenmaissa päästökauppaan kuulu, mutta toiveissa on, ainakin toimijoiden toiveissa on, että ne EU-tasolla sinne otettaisiin. Se selkiyttäisi tilannetta, koska nyt kun mä jatkan näiden neliöiden raapimista tähän kuvan päälle, niin te huomaatte, että tilanne on oikeudellisesti tosi mutkikas. Siellä on paljon epäselvyyksiä ja kaikkialle, minne selvyyttä voi lisätä, niin se kannattaa. Sitten on seuraavaksi kohta, joka koskee hiilenpoistoja. Eli kysymystä siitä, että mikä voidaan määritellä hiilen poistoksi ja mikä ei. Siitä on tällä hetkellä vireillä ihan oma lainsäädäntötyönsä EU:ssa ja sitten nähdään, että minkälaiset tuotteet on riittävän pysyviä muodostaakseen hiilen poiston. Seuraavaksi sitten tullaankin vähän toisenlaiseen sääntelykenttään, eli varsinaiseen jätedirektiiviin, joka koskee jätteiden käyttöä ja käsittelyä. Siellä on ollut juristille kiinnostavia pähkinöitä purtavaksi, kuten esimerkiksi se, että miten hiilidioksidi ymmärretään, onko se jätettä, onko se sivutuotetta vai mikä ihme sen rooli on tässä kokonaisuudessa. Ja toisaalta sitten myös se, että hiilidioksidi on jotain, mutta entäs sitten hiili? Tässä prosessissa hiilidioksidi pitää pelkistää hiileksi ja voi olla, että siihen suhtaudutaankin eri tavalla. Vielä on tarjolla REACH, eli EU:n kemikaaliasetus, joka onneksi ei tähän päde. Ja sitten muovisääntely itsessään.
EU on joillekin muoveille antanut etusijaa omassa lainsäädäntötoiminnassaan. Esimerkiksi biopohjaisille tai kompostoituville niitä on lähdetty määrittelemään erikseen erona muista. Mutta tämmöinen CCU-muovi ei ole vielä saanut vastaavaa etulyöntiasemaa. Kokonaisuudessaan meidän päätelmät tästä työstä on oikeastaan sellaiset, että moni asia tuntuu poliittisella tasolla poliittisia asiakirjoja lukiessa selvältä, ja eri toimijoilla ilmasto-, energia- ja ympäristöpuolella tuntuu olevan samanlainen näkemys. Mutta kun mennään tarkemman juridisen analyysin pariin, niin sieltä löytyykin tosi paljon kaikkea sellaista, mikä ei ole mietitty valmiiksi. Mutta toisaalta se on myös aika toiveikas viesti. Tällä CCU-teknologialla tämä on yksi niistä keskeisistä teknologioista, mitä EU-komissio näkee, mikä mahdollistaa EUn siirtymisen vihreäksi. Ja ne ongelmat, mitä tässä oikeudellisesti on, ne on kaikki selvitettävissä ja ratkottavissa. Mitään, mitä tässä on kuvattu haasteiksi, ei ole millään tavalla mahdotonta purkaa. Ne on vain sellaisia, että kun pari juristia istuu alas ja miettii puoli vuotta, että mikä ihme on hiilidioksidi ja mihin sitä tarvitaan, niin kyllä se siitä alkaa oijeta. Ja keskeistä on ehkä myös se, että vaikka ilmasto kuvittelisi, että se on ilmasto-oikeudellinen kysymys, niin tässä tapauksessa voi hyvinkin olla niin, että vaikkapa muovisääntelystä löytyy ne ratkaisevat tekijät, jotka pystyy parhaiten edistämään tämän teknologian käyttöönottoa. Mutta tämä on se, mitä mä halusin tulla teille tänään esittämään, ja ehkä tuon Ilmarin puheenvuoron jälkeen jollain tavalla toisenlainen kulma siihen, että miten me päästään irti ikävistä naapureista, joista me ei oikeasti koskaan päästä irti, mutta miten me voidaan siirtyä yhteiskuntaan, jossa me ollaan vähemmän heidän uhan alla. Kiitos. Kiitos Tiina. Annetaan Tiinalle aplodit. Onko yleisöllä kysymyksiä tässä vaiheessa? Löytyykö sieltä? Mä kysyin Tiinalta etukäteen, että minkälaista kysymystä yleensä tulee, kun näistä asioista puhutaan. Ja sä kerrot mulle, että välillä kysytään, että tarkoittaako nämä tulokset sitä, että te yritätte jotenkin pienentää yritysten ja teollisuuden roolia ilmastonmuuton torjunnassa. Mitä sä yleensä vastaat tähän? Kiitos. Tämä on aihe itse asiassa, jota mä aina unohdan sanoa, ja se tulee kuitenkin tosi usein esille. Tämmöinen tutkimus, jota etenkin tehdään yritysten kanssa yhteistyössä, niin monesti herättää tai saattaa herättää kuulijoissa sellaisen olon, että no nyt noi vain yrittää tuossa jotain yritysten viherpesua ja pyrkii siihen, että teollisuus pääsisi vähemmällä kuin muut, ja eihän tämä nyt käy. Mutta mä näkisin, että se mitä me yritetään tehdä, niin meillä on kyllä meidän hankkeessa kaikkien partnereiden kesken jotenkin hyvin niin kuin samanlainen näky siitä, että teollisuus osallistuu ilmastotalkoisiin ja haluaa siihen osallistua. Ja on monia yrityksiä, joille vihreä siirtymä on, ja kestävyys, sen toiminnan kokonaiskestävyys, on ihan aikuisten oikeasti siellä strategian ytimessä, koska jos ei se olisi, niin tappiot olisi ihan euromääräisesti mitattavia. Eli sillä tavalla mä koen, että se mitä me tehdään on se, että se mitä meiltä oikeastaan pyydetään yrityspuolelta on se, että voidaanko me selkeyttää sitä, joka heille näyttäytyy ihan hirveän kimuranttina ja vaikeana. Ja sitähän me tehdään, kun me ollaan juristeja. Meidän mielestä on kauhean kiva lukea 600 sivua jotain asiakirjaa ja päätellä, että mitä se merkittää. Kiitos. Me päätetään tähän, annetaan vielä uudet aplodit ja jatketaan sitten kohta seuraavalla. Kiitos Tiina.